Anteeksi, että mä oon myöhässä, mutta mä tulin kukkakaupan kautta. Meinasin tossa mennä homon kanssa naimisiin. Vähän takahuone. Helvetti. Ja mene sinä aikas kuluksi vaikka hinkkaamaan noita lehtihyllyjä. Älä sinä kuule tyttö puhu asioista, josta et mitään tiedä. Seppo hei. Nyt sä pakkaat sun kamasia heti. Onks selvä? Hei, Pervo. Voi saakeli tätä elämää! Mitä helvetti? Ismo, lopeta! Pullo paskaa persuksiin. Hyvin tiivistettynä siitä ei tule minkäänlaista haju. Seppo hei. Turpo kiinni. Tai tapahtuu hirveitä! Mulla on velkoja. 30 euroa. Saako Laitelan poika lainaa? Voi hämmärin pitkä kynsi. Pervojen Kylpyammeeseen. Kuluks vaikka hinkkaamaan homoja. Homoja. Junan eteen. Hei, lata, nyt noin! Seppo hei. Haluut sä turpaas? Isoäidin reseptin mukaan. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ja hei, mulla on velkoja. 30 euroa. Paketti hiivaa. 6 kiloa. Paskaa persuksiin. Ossille! Omaan kylpyammeeseen. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ja ihan vaan tiedoksi. Mä oon mennyt. Ja hei! Meinasin tossa vähän Takahuoneeseen, Pervojen paska. Syön sokeria 6 kiloa. Anteeksi, että mä oon myöhässä, mutta mä tulin kukkakaupan kautta. homoja. Omaan kylpyammeeseen. Meinasin tossa Mennä homon kanssa naimisiin. Ja vielä pesäpallo mailalla. No kuka suomalainen mies tosissaan haaveilee jostain turvekylvystä tai... Mulla on velkoja. Ossille! 30 euroa. Ja niin on vastakin. Turpo kiinni. Tekopyhä paska. Ja vielä pesäpallo mailalla. Mulla on velkoja. 30 euroa. Saako Laitelan poika lainaa? Seppo hei. Valetta sä oot koko äijä! Ei tommonen minnekään eduskuntaan kuulu, vaan vankilaan! Vähän takahuoneeseen. Taikavarvulla. Onks selvä? Hei, Isoäidin reseptin mukaan. Omaan kylpyammeeseen. Ossille! Ja hei, mulla on velkoja. 30 euroa. Ossille! 30 euroa. Junan eteen. Seppo hei. Takahuoneeseen. Vähän